Terve, ollaan Toivalan metalliyrittäjäveljekset. Minä olen Juha Kolehmanen, toimitusjohtaja. Minä olen Kolehmasen Timo ja hallituksen puheenjohtaja. Toivalan metallin perusti minun isä vuonna 1978 puusepään teollisuuden tarpeisiin. Aluksi tehtiin pelkästään osia puusepille, penkin runkoja ja pöydän jalkoja ja sen sellaista. Nykyään ollaan sitten siirrytty enemmän koneiden osien valmistukseen. Puusepään teollisuus jäädy taka-alalle. Tämän hetken suurimmat asiakkaat tulee puolustusvälineteollisuudesta ja koneiden valmistajista, ja hydrauliikkaputket on myös iso osa meidän tuotantoa. Ennen muina ostettiin laserleikkeet ulkoa ja alettiin kyllästyä siihen, kun joka päivä sai tilata aina laserleikkeitä. Päätettiin hankkia oma kone. Meillä on levyleikkeiden hiomakone Timesaveri, 2 särmäyspuristinta ja mekaaninen levyleikkuri. Nämä on särmäyspuristimia. Lisäksi meillä on siis putken taivutuskoneita, CNC-koneita. Meillä kaikki isot päätökset tehdään saunaillassa veljen kanssa. Luotettiin vanhaan tuttuun Vossiin. Nykyään saadaan laserleikkeet omasta talosta nopeammin ja halvemmin. Tehostanut toimintaa huomattavasti. Kone on kyllä ollut tosi nopea liikkeessään. Ei nyt mitään isompia ongelmia ollut hankinnassa. Kone on toiminut hyvin, ei valittamista. Todella nopea. Nopeus ja tarpeeksi tehoa meidän hommiin.